25 metriä, siellä voisi olla yksi toinen vaalea pilkku. No nyt jäi. Noni, ei muita kuin... Joo, vapauta vaan kunnolla ja sitten vaan into vastaria niin vitusti. Pieni tarppi. On vähän paino. Mä ootelin ihan rauhassa, että tulee. Lääntyykö nyt taakse sitten? Joo. Tää on se semmonen, mitä moni ei maata oot. Joo. Ensimmäinen 360 kala. Routsin puolelta löyni ei välttämättä ole mikään. Routsiin voi olla alle metrinen. Paremmalla prosentilla, se on sillä tavalla hauska, että parempi prosentti tässä on ollut se, että sanotaanko, että jos ruvetaan lukumäärää miettimään, niin varmaan niin kuin 3/5 on ollut niin kuin yli metrisiä niin, sillä kyllä, prosentilla. Kyllä. Mutta nyt on jotenkin sellaiset elekeet. Se on vähän poikittain, ei tämä mikään iso, joku 90. Niin, joo, varmaan kuitenkin. Pelaa sisään vannissa, voi tumpata tulla. Se on vähän poikittain siellä. Tai ei näistä voi tiedä, se voi olla metrinen niin, ja se voi se olla se on, kyllä, kyllä. Ei se näyttänyt kyllä tosta. Mut se, että tässä vaiheessa me ollaan tehty sillä lailla... Paljon oli vettä alla? No joku... No toi puoli, mistä se tinttasi, niin se oli semmoiselta varmaan sen, että sinne saat olla kutonen seiskakin siinä sen kiven päällä, taikka sitten joku kymppi. Kummat puolet sä haluat? No tältä puolta sisään. Tai just sitä. Otan mä nää. Joo. Täällä puolet vielä. Toi siirretään tohon keulaan. Se vaan haluu vähän jurma. Mikä ihan pis. Vai sit se on niinku... Ihas. Fire-tigerin routsiin se taas joo. Päätä. No, perusmusiikin välillä. Joo, kyllä. No, mutta otetaan sen ylös, että nähdään, että mitä se näyttää sitten kamerassa. Joo, mä otan tässä. Ei ottanut noin Fire Tigerin, vaan siihen tohon Cape Rideen, niin sanotusti. No. Meinaa mennä väkisin tonne aavistuksen liian syvälle. Ei kun tonne väärään väliin. Niin mä just katon, joo. Nyt se meni oikein. Tässäkin on hauska. Että isojen koukkujen kanssa on se ollut, että ne ei lävistä mitään. Ne jää sinne niinku... Ne niin kuin on siellä kiduskaarin takana vaan. Kyllä. On se nyt 97. Täältä etäisyydeltä varmaan pitää viiä. Sitä ei takaisin kanssa. Ennen läksin. Nätti. Hyvä aloittaa.